Morjesta. Täytyisi jutella tämmönen, tai itse asiassa tämä videon nimi voisi olla vaikka samaa sarjaa tuo, niin että saarna jotain takuulla kuule seurakunnassa. No tuo, täytyy nyt pitemmittä puheitta lähteä tuonne aiheeseen ja mä rupesin tutkimaan Johannes Kastajan erilaisia tempauksia tuolla Raamatussa ja mä niinku pysähdyin semmoiseen niinku Eiffeltornikokoiseen epäkohtaan siinä tarinassa. Nimittäin se tuo niinku Jeesuksen syntymästä, niin alkoi se kuningas Herodeksen vihan aika. Ja mikä päättyi siihen, kun Jeesus oli noin 2-3-vuotias. Ja siinähän kohtaa, siinä kun Jeesus oli 2-3-vuotias, niin kuningas Herodeshan tapatti Johannes Kastajan. Eli häneltä vedettiin miakalla pää kaulasta poikki. Ja siinä käskettiin sitten, että tuokaa Johannes Kastajan pää vadilla todisteeksi. No, ei siinä mitään, jos niin kävi. Mutta mitenkä tämmönen, niin kuin jos hänet on nyt surmattu, kun Jeesus oli 2-3-vuotias, niin millain, ja Jeesus kuoli 33-vuotiaana ristillä, ja sen jälkeen noin 10 vuotta, niin Johannes Kastaja kirjoitti mukamas Johanneksen evankeliumin. Niin eikö tässä ole nyt semmoinen kilometrikokoinen, tai semmoinen, että tämmöinen, niin kuin sanoinkin, että Eiffeltornin kokoinen ongelma, että mä en nyt tätä tarina kulkuu oikein tajuu, että mitä on sitten tapahtunut. Kuitenkin sanotaan tuo niin, että kuningas Herodeshan kuoli silloin, kun Jeesus oli 2-3-vuotias. Niin tämä niinku menee aika pahasti nyt tuo niin ristiin tämä tarina. Et mitä on nyt sitten tapahtunut tarkalleen ottaen. Tässä tuli hyvää mietintää. Täytyy ottaa asiasta selvää. Ei mitään, niin palaillaan. Se on moro.